Jaha, Kappe. No mitäs? Sopimusuutisia. Jotain sen tyyppistä rahakas soppari takataskus. Selvä, hyvä homma. No mitkä fiilikset asiasta? No, mukava. Se on tälle vuoden tauon jälkeen taas vähän jalkapalloa pelata, kun viime vuonna palveltiin maalta ja tähän vuonna palvellaan jalkapalloa taas. No niin, no kerros viime vuodesta vähän. Kävikö se missään yhtään ajunnon mukaan, missä olitko vai mikä oli menikö? No ajunnus tuli, siitä jotain peleissä käytiin, mutta reeneihin nyt ei kauheasti ehtinyt, kun tuo koronavuosi oli tuolla armeijassakin, niin sieltä mihinkään iltavapaille päästy. Ja ajunnus tuli varmaan joku 8 peliä tuli pelattu ja loppukausi oli pientä loukkaantumista siihen. Varmaan kesällä tuli viimeinen kunnon peli. Selvä. No mitkä nyt on fiilikset, kun niin sanoisit, olet päässyt takaisin reenirytmiin ja muuten, niin mikä on fiilikset tästä alkaneesta kaudesta? No ihan hyvät fiilikset. Tässä alkaa taas arki rullaa normaalisti ja vähän salia ja vähän futista siihen. Kyllä tässä ihan hyvät fiilikset on. No mitäs ensi kauden tavoitteet löytyy itseltäsi? Tavoitteena on päästä pelaamaan ja kehittyä niin jalkapalloilijana kuin ihmisenäkin, että päästäisiin tässä elämässä taas vähän eteenpäin. No. Vili kysyis viimeksi, että kuka tulee olla joukkueen sakkokuningas, niin ketä sä vastaat? Vastaatko itse siihen? En mä itteni siihen vastaa. Kyllä mä uskoisin, että toi Lauri Valli voittaa sen sakkokuningas. Mestari löytyy sellaisia juttuja tuota takataskusta aina välillä tuo kopissakin, että voisin uskoa, että sinne suuntaan menee. Selvä. No, mitä sä haluaisit kysyä sitten seuraavalta? No, mä voisin kysyä sellaisen, että kukas tuota joukkueesta seuraa eniten urheilua, ja en tarkoita nyt jalkapalloa, vaan kaikkea muuta kuin jalkapalloa. Kuka sellainen niin kuin joukkueen penkkiurheilija? Selvä. Kiitos, Kappe. Kiitos. Asi. Mikke. Taas junioreista muutama kauden tietenkin edustuksen mukana pyörinytkin Kappe Kyleni sopimus. Mitä mieltä siitä? Eikö se ole hieno asia taas, kun omi juniori nostetaan edustusjoukkueeseen? Joo, totta kai. Se on koko tämän homman yksi niin kuin suurista ideoista ja homma suola, että me saadaan omista junnuista kasvatettua pelaajia edustusjoukkueeseen. Ja Kappe on yksi hyvä esimerkki, on ollut aika monta vuotta jo nuorista iästä huolimatta niin mukana, että nousi siihen Kivikosken tompaan aikana jo ja nyt viime kausi meni sitten armeijan harmaissa, vai mitä ne nykyisin sitten onkaan. Kyllä, joo. Hän itsekin sanoi, että oli vähän rikkonainen viime kausi ja nyt on jo nauttinut kokassa reenirytmiä ja muuta. Näkyykö se Kappen tekemisessä, on löytynyt taas se rytmi sieltä ja säännöllisyys reenata ja pelata? No pikkuhiljaa rupeaa näkymään, mutta kieltämättä näkyy sekin, että viime vuosi meni aika lailla siellä armeijassa. Siellä kuitenkin treenataan vähän erilaisia asioita kuin jalkapallokentällä. Mutta totta kai pääsee rytmiin ja parantaa pikkuhiljaa. No mitä muuta voit Kappesta pelaajana ja voispa kertoa muille? No Kappe on sinänsä niin kuin aika monipuolinenkin pelaaja ja tässä mietitään meilläkin, että mistä se peli vaikka löytyy. Että Kappe on pelannut A-nuorissa paljon siellä niin kuin puolustuslinjassa topparina ja sitten taas meillä se oikeastaan vähän mitä tässä on ollut. Okei, nyt aloittanut topparina, mutta pelannut myös niin kuin keskikentällä jonkun verran. Mutta tietysti pelejä on edustuksessa niin kuin tosi vähän ja nyt nämä matsit, mitä tässä on vähän treenipelejä pelattu, niin Kappe on ollut siellä topparina. Okei, eli niin kuin sanoit, niin monikäyttöinen pelaaja. Se on aina valmentajalle suuri etu, kun voi tavallaan heittää tiukassa paikassa mihin vaan. On, ja isokokoinen, hyvä urheilullinen pelaaja. Ja muutenkin asennoituu hyvin harjoitteluun. Ja on kyllä potentiaalia niin kuin tuossa kehittyä niin kuin aika paljon paremmaksi pelaajaksi, mitä tällä hetkellä on. Et varaa on kyllä. Joo, kiitos paljon. Kiitos.